Turbo. Menee. No hyvin. Jätkä pelaa hyvän. Tää ainakin kaksi peliä pelaa. Totta kai. Tätähän tää on kato. On on. Laave. Laave. En tiedä. Se on tuloksellista. Ekalla kierroksella oli 2-2. Ollu. En nähnyt peliä, mutta... Daniel on 14. Toika on nyt tuo nyt pallos. Aika iso 14. On isompiakin kyllä. Oh. No kauhan tähän nyt syötä. En tiedä. Tässä olisi hyvä, että tota, vetäytyis aina, niin tuon pakottaakon antaa kato. Maalivahin eteen. Siellä Dani, vauhtaa! Allaan, Anni! Siellä, Niko! Pelaa!
jos alkaa voittoja ottaa. No, tarkoituksella. Ei haluta nousta. Tälläkää nyt tippuuko. Onko näin? Ei ne oikeesti niin huomioon. Ei vaan ihan niin ok juttuja. Ei sillä ole mitään väliä, mutta se niiden pelitapa on aivan päätöksen. Puolustaa 8 ja siinä kyllä pikku jommonen on puolustaa 8. Noin kunnes. Eikö silti noin paljon yliä? On, ne on taitavia poikia. Nämä vaan 16 alueelta, kun ne avaa maalivahti, niin on 4 topparirumia. 2 kutosta on tuossa 16 on tuossa kaarella. Ja sitten laiturit on suunnilleen sun tuomarin kohdalla. Ja miten sä pääset 11 vai 11 kentältä painamaan? Vasen jalkana ei oikein heilahdettu oikein. Sitten olisi hyvä opetella. Oo. Tuodaan mitään syöttöä rinnat on siitä. Niin se on se juuri näin. Taas on tämmönen maailmallinen. Mitä luulette, että kun tulee 8 vastaan 8 pelit, niin toimiiko taktiikka enää? Sitten tulee jo
Se on se aluepaitsi, joka täytyy voi ihan alueelle mennä. No kyllähän sä kerkeet siihen, kun se tulee aika pitkältä täältä näin. Kun Attekan ei vedä niin pitkälle, että se on vaan sotte vähän reilusti yli. Ei siinä mitään päälle, ota nyt pelaa. Anna nyt pelaa. En tykännyt. Kyllekin en meni jo, näkee, että on paljon voi fyysisempi. Niin... Mä katsoin, että se menee ottaa tupaan. Tää on aika nopeata kyllä tällä. Ei oo, nyt mä en tykkää. Tuli neljät vaihteet. Tahtaa, että kun pääsi jääkiekkoon, niin tähän on taitaa olla 5 minuuttia hiljaa. Kato mitä pojat tekee. Ei tää minä taas tulee pitkä pallo. Niin, mutta mä voisin sanoa sen oikein. En mä reenessäkään minuuttiakaan hiljaa. Saatiin sitten. No, ihan, no sekin on jo aika paljon. Se on tykkää omasta äänestä. Evertoniin, niin on niitä hanjoja, niin se johtaa. Ei siellä ole täällä! Mieti kun nää TV-sä, kun piästään Manua saadaan. Jossain kapissa, kun Manu on kakkosen nippu silloin. Niin kolmonen on kyllä, jos ei vero kolmonen. Täytyy Marven hittää maalia. Ehkä on niille tilaa! Kukaan ei väistä palloa! Pystyy kiviä taskuun. Nyt hei, kiviä taskuun. Älä ota. Tässä on opin paikka. Älä ota pois, jos tahdetaan. Hermanni, Hermanni. Aina. Oikeesti. Ei, ei, ei. Opeta pojat pöydän. Mutta sano. Hermanni, mutta sano kehityskohde, että älä ota poikia pois, jos tahdetaan. Kai se aika hyvä siinä on ollut, mutta nyt on joku. Tää saa sattua täällä. Tuli hieno ohitus kehuksessa. Hyvä niin kuin, tosi isona, joo. Tosi isona kenttä koko ajan. Mäkin poille, mä tykkään. Noillakin on. Joo, niillä on kaikki tuolla. Niillä on vaan tosi pikkuisen. Ei, hyvä maalivahti. Täytyy sanoa. Se on
Oo. Tosi hyvin. Mä en kyllä vastustaa mestarikin. Se omakin jalka kehittyy tossa. Tilaa!
Riko näyttää vähän pyytä. Riko, jos mä näkisin tosiaan, niin mä luulisin nykkeä toi Jussi. Haluan pitää olla isä oma pyytä. Noa! On taitava pyytä. On todella taitava pyytä. Ei Jussi ole vaikka. Ei. Varmaan tilanteen vaihdot on tänään aika iso ja reagointi ylipäätänsä. Kahden pelaajan yhteistyötä on aika lailla koko talvi ollut. Tää on aika paljon tää peli. Ei muuten, mutta kuin viimeinen tilanne.